Täällä luomme Timanttissa TikTok-kontenttia, eli tarkoituksena olisi luoda Turun AMKille TikTok-kampanja, ja yritämme tässä nyt käsikirjoittaa videoita. Olin siis lukion toisella luokalla äikän kurssilla. Muistan tämän hetken edelleen tosi elävästi, kun meillä oli aiheena mainokset ja mainosanalyysi, ja mä katsoin kirjassa esimerkki mainosta ja tajusin, että niin, totta. On ihmisiä, joiden työ on siis suunnitella, että mitkä värit tässä mainoksessa on, miten tämä on sommiteltu, miten tämä niin kuin, kuva luodaan, jotta saadaan just tietty ihmisryhmä kiinnostumaan asiasta. Tässä pukkarissa syömisestä on tullut tapa. Mulla on sen verran kiireiset aikataulut, että yleensäkin juuri tässä omalla paikallani pakasterasiasta vetelen eväitä ennen seuraavaan paikkaan siirtymistä, joten äkkiä pöperät naamariin ja menoks päivän jatkukoon. Mä oon ammattitanssija, opiskelen tanssin opettajaksi. Haaveilen, että joskus musta tulisi vielä joogaopettaja. Mulla ei ole pilatesohjaaja pätevyys, jooga olisi myös ihanaa. Haaveilen mahdollisesti urheiluhierojen koulutuksesta, ehkä fysioterapeutin koulutuksesta. Ennen kaikkea tanssialan maisteritutkinnosta, joko Suomessa tai ulkomailla. Aika vahvasti mun tulevaisuuden suunnitelmat liittyy kouluttautumiseen ja omalla alalla kehittymiseen. Ja totta kai myös siihen itse työhön. Toivon, että saan työskennellä mahdollisimman monipuolisesti tanssin parissa. Joko tanssijana, tanssitaiteilijana, tanssin opettajana, mielellään kaikkea niitä sekaisin. Mä toteutan mun koulutustani monimuoto-opiskelijana. Ja mä käyn kerran viikossa koulussa. Ja sitten mä käyn töissä sen lopun aikaa, 5 päivää viikossa yleensä. Mä teen 3 vuorotyötä. Mä oon TYKSissä sisätautiosastolla lähihoitajana. Ja mä tykkään, mun työ on tosi kivaa. Mulla on tosi monipuolinen työnkuva ja mä teen tosi ihmisläheistä potilastyötä. Ihmiset on tosi sairaita ja sit mä hoidan niitä ja yhdessä työryhmän kanssa, sairaanhoitajat, lääkärit sun muut, niin yritetään auttaa ihmisiä parhaamme mukaan.